Niinhän sitä sanotaan, että omena päivässä pitää lääkärin hoitolla. Mutta meillä on täällä omenoita tarjolla, mutta niille ihmisille, jotka ei halua pitää lääkäriä loitolla, vaan haluaisi päästä lääkärin luokse, niin meillä on myös täällä tämmönen kuntalaisen aloite maksuttoman perusterveydenhuollon puolesta Sipoossa. Ja tää tarkoittaa käytännössä siis sitä, että terveyskeskusmaksut peruskäynneiltä poistettaisiin, niin kuin ne aiemmin olikin. Ja tämähän oli väliaikainen tämä päätös siitä, että terveyskeskusmaksut tulee. Ja kuitenkin se jäi sitten Lipposen hallituksen ansiosta pysyväksi. Mutta nyt meidän mielestä olisi aika tehdä tämä takaisin väliaikaiseksi tämä päätös ja palauttaa terveyskeskushoito maksuttomaksi, koska sillä on kansanterveydellisiä vaikutuksia ja se on tasa-arvokysymys, että kaikista köyhimmilläkin on varaa sitten laadukkaaseen ja maksuttomaan perusterveydenhuoltoon. Täällä on nimiä tullut jo aika kivasti ja tässä kerätään nyt sitten vielä muutama lisää tämän päivän aikana ja lähetetään tämän tuonne kunnan valtuustoon ja katsotaan mitä he ovat sieltä mieltä. Mä olen Sippo Kähmi ja mun numero on 53 kunnallisvaaleissa Sipoossa. Muistakaa äänestää.